Mitä hän tekee? Hän heiluttaa. Hän nukkuu. Hän haukottelee. Hän halaa. Hän syö. Hän hymyilee. Mitä hän tekee? Suomen kielessä verbi voi vähän muuttua, jos on eri persoona. Minä persoonan lopussa n, sinä persoona plus t, hän tai se. Hän on ihminen, se ei ihminen. Tupla vokaali. Me plus mme, te plus te, tupla t. Ja he tai ne, verbin lopussa on vat tai vät. Esimerkiksi. Minä olen Marja. Sinä olet opiskelija. Hän on minun ystävä. Me olemme kurssilla. Te olet Lapissa. Ja lapset, he ovat ulkona. Minä asun omakotitalossa. Mutta hän asuu kerrostalossa. Tai he asuvat rivitalossa. Minä puhun ihan hyvin suomea. Sinä puhut tosi hyvin englantia, venäjää, kiinaa ja thaita. Minä kuuntelen joka päivä musiikkia. Minä ymmärrän aika vähän albaniaa. Mutta me kaikki ymmärrämme jo vähän suomea. Aamulla minä luen blogia. Me luemme joka päivä meidän ohjelmaa. Minä kirjoitan joskus paperille. Sinä kirjoitat usein chattiin. Minä rakastan minun lasta. Jos minä haluan sanoa ei,
mitä minä en tee. Se on aika helppo. Vain positiivinen formi n-muoto miinus n. Tämä on aina sama. Mutta muista. Ei sana muuttuu. On 6 varianttia ei sanasta. Minä en puhu. Sinä et puhu. Hän ei puhu. Me emme puhu. Te ette puhu. Ja he eivät puhu. 6 varianttia ei-sanoja plus verbi miinus n. En puhu. En ymmärrä. En asu. En syö. Ja totta kai, joskus me haluamme kysyä. On mahdollista kaikista verbeistä tehdä ko-kysymys. Esimerkiksi sinä olet englantilainen. Minä haluan kysyä. Olet plus ko. Oletko sinä englantilainen? Oletko sinä englantilainen? On kysymys. Joo. Ei, en ole. Sinä puhut suomea. Minä haluan kysyä. Puhut plus ko sinä suomea. Puhutko sinä suomea? Kysymys. Joo. Ei. Sinä asut Lapissa. Kysymys. Asut plus ko sinä Lapissa. Asutko sinä Lapissa? Kysymys. Verbi plus ko. Negatiivinen. 6 varianttia ei-sanoja plus verbin vartalo. Minä miinus n. Kaikissa persoonissa sama. Ja 6 varianttia persoonia. Minä rakastan, sinä rakastat, hän rakastaa, me rakastamme, te rakastatte, he rakastavat.